onks tukka hyvin? Yleäksi aamu on tulossa haastattelu kuoronjohtaja Marko Hietala. Ja mä voisin kertoa hiukan itsestäni. Mä olen Juuso Kekkinen ja Radio Ylen ykkösellä töissä. Marko Hietala. Juu, moi. Juuso Pekkinen, mä oon Radio Ylen ykkösellä. Okei. Sä oot tulossa vissiin Yleäksän haastatteluun. Kyllä. Mä oon sopinut Yleäksän tuottajan kanssa ja meidän tuottajan kanssa, että mä voisin tehdä susta tämmösen lyhyen videohaastattelun. Sulle ehkä kerrottiin tämmöstä. Joo. Meillä on tulossa Ylen ykkösen nettisivulle semmonen uudenlainen ohjelma, se nimi on Kuorot ja se kertoo erilaisista kuoroista. Jos sä viittit mennä seinää vasten, niin mä voisin esittää sulle muutaman kysymyksen. Kuorot-ohjelman haastattelussa on nyt hiukan erilainen kuorojohtaja Marko Hietala. Hauskaa, että pääsit haastatteluun. Okei, kiitoksia. Miten sä saat sun oman kuorosi soimaan? Se perustuu siihen, että mä keräsin siihen sellaista väkeä, joka osaa laulaa ja jotka on innostuneita siitä puuhasta ja siihen on rakentunut hemmetin hyvä henkilökemia tässä näin. Ja sitä kautta mä olettaisin, että koko homma lähti soimaan. Että jos ihmiset on sellaisia, että niillä on sellainen tietty aallonpituus ja niiden kirjo, millä ne pelaa, niin kyllä se rupeaa stemmaamaan väistämättä. Joo. Mulla on tämmöisiä peruskysymyksiä, mitä me kysytään kaikilta. Mä en ihan tiedä, että onko tämä miten ajankohtainen sulle, mutta mä kysyn nämä kaikilta. Mikä on semmoinen virsi, joka sun mielestä kantaa sisällään lohtua? Summan virsi tietenkin. Entäpä sitten sellainen virsi, joka sopii iloon? Sekin on suvivirsi. Okei, joo. No, sitten mulla on tämmöinen kanssa, että mikä oli ensimmäinen koskettava muistosi virsistä? Ensimmäinen koskettava muisto. Kyllä tähänkin varmaan mennään taas samaan biisiin tuolta kouluajoilta sillä lailla, että kun tulee se tavallaan se auringonvalon ja vihreyden ja muun tällainen meininki siitä päälle. Ja se just se kokonaisvaltainen hilpeyden ja ilon ja vapautuksen tunne, mikä sieltä tulee, kun pääsit koulun penkiltä viettää kesälomaa, jotka oli loputtomasti, niin kyllä se sieltä se tulee. Okei. No mitäs sitten tälleen, Marko, kun sulla on kuitenkin heavy taustaa, niin miten se sopii yhteen tällaisen vähän perinteisempän mediumin, eli kuoron kanssa? Se on tähän mennessä se on sopinut erittäin hyvin yhteen, koska kyllähän me nyt, jos soitetaan raskastakin rockia, niin siellä kuitenkin on hyvin paljon ihan traditionaalista länsimaista skaalaa, millä pelataan. Harmoniat on samanlaisia. Ja niin tietysti me ollaan tehty albumeita vähän pienemmällä rykmentillä yleensä. Mutta kyllä siellä käyttää kuitenkin sitä ihan samaa teoreettista pohjaa ja tietysti sellaista pohjaa, mikä soundaa ihmiskorvaa hyvälle, tai ainakin meille länsimaisille ihmisille, niin ei siitä mikään iso hyppäys ole tuollaisen. Mitenkä sitten semmoinen, kun kuorolauluahan on perinteisesti totuttu kuulemaan kirkollisissa yhteyksissä ja sitten heavy-yhteyksinhan on usein liitetty tällaisia saatanallisiakin juttuja, niin miten ne sopii yhteen? Ihan hyvin, että pitäisikö se nyt sanoa, että meillä on semmoinen anti-gospel-ryhmä? No ei nyt sentään. Niin. Mä tiedän, kuitenkin kysymys on siitä, että varmaan kuorolauluun liittyy olennaisesti semmoinen tietty mahti ja ponsi ja niiden kohtaaminen. Se sopii kirkollisiin ympyröihin ja kyllä se sopii raskaaseen musaan myöskin. Okei, tää oli tässä. Mä voisin viedä sua tuonne Yleäksän toimitukseen nyt sitten. Jes, tuu tänne vaan. Hei, kävisikö vielä semmonen, että kun tätä mainostaan tässä sarjaa myös radion puolella, niin sä voisit täällä hississä ihan siis pikkasen tapalla jotain laulua tai semmoista, niin voidaan liittää siihen mainokseen sitten. Että mä laulutan tällä, jos semmonen passaisi sitten. Jos joku semmonen ihan lyhyt vaan. Niin kuin mielellään joku virsi. Nyt pistit lukkoon. No sullahan oli esimerkiksi se tuosta Suvisi-virrasta mainitsit, niin onnistuisi. Oi. Jaho. Se tulee ihan vaan tähän nauhalle, että. miten se meni? En mä muista. Se jo joutui. Ja joutui armas aika ja Suvi suloinen. Joo, eiköhän me tosta saada leikattua. Terve menoa vaan sinne Yleäksä haastatteluun. Tuo oli pelottavaa.